Heippa! Se olisi 7. päivä tammikuuta ja 26 vuosi olisi päässyt alkuunsa. Vähän lyhyesti vuodesta 2025. Monella tapaa monia asioita muuttava vuosi oli 2025. Talvella kevään alussa tuli semmonen jonkunlainen väsymys ja loppuun palaaminen vähän kaikkeen ja aina se uurastamiseen. Ja tää on niin mielenkiintoista tää homma, niin tässä välillä unohtaa ajatella itseänsä ja perhettänsä ja lähimmäisiään. Ja oli todella kova vuosi ja muutoksien aika ja onneksi se meni kumminkin loppuviimeen hienosti ja uudelleen palo ja into tekemiseen alkaa löytymään. Mutta ehkä pysyviä muutoksia tulee siinä, että en aio enää jatkossa itseäni ajaa työllä niin väsyksiin ja loppuun, mitä tässä nyt kuluneen tai menneen vuoden aikana kävi. Sitä ihminen luulee itsestään aina, että sitä on semmoinen niin kuin robotti, että sitä vaan sitten levätään, kun siihen sopiva väli on. Ja sitten voikin jossain vaiheessa käydä niin kuin ikää tulee ja paljon touhua, ettei ehkä palaukaan samalla lailla. Ja sitten rupeaa vähän kyllästyttää ja tympäseen kaikki. Ja tämä kun on luovaa työtä, niin se on pakko vaan löytää sitten se halu tehdäkin sitä työtä, jos sitä meinaa tehdä. No, töitä vähennettiin. Kuluneena vuonna ei viikonlopputöitä tehty ja ei juurikaan enää ilta- eikä saati sitten yötöitä, niin kuin pahimmillaan joskus tehtiin yötäkin vasten juttuja. Katsotaan, mitä vuosi 2026 tuo tullessaan. Tulee varmasti mielenkiintoinen vuosi monellakin saralla. Varmasti kilpailuja kierrän ja ulkomaanreissuja teen. Hienosti on moottoritilauksia ja mielenkiintoisia projekteja on työalla tämän pitkäaikais M5-projektin lisäksi. Moottoritilauksia on Etelä-Eurooppaan, Norjaan, Ruotsiin, Baltiaan. Sopivasti, mutta ei liian paljon. Yksi erittäin hieno projekti oli tässä vuoden 2025 lopulla, niin Joni Nikko 9 vuoden tauon jälkeen osti BMW E36 ja aikomuksena ajaa F-Cupia 26 kauella ja tuli mahdollisuus tehdä siihen moottori ja saman tyylinen M50 moottori kuin Mika Lemmetillä, mutta kumminkin siltikin erilaisilla kokoonpanolla, kun tehtiin osista, mitä lyhyellä aikataululla oli saatavilla ja muuta. Ja tyytyväinen on lopputulokseen. Oltiin eilispäivänä ajamassa Untamalassa testi-erikoiskokeella reeniä ja olin mukana itse siellä vähän kahtomassa ja laitoin inkaariakin sinne. Ja Mika Lemmetti ja Nikko molemmat ajoi siellä tosin testiä ja me voitaisiin tästä lähteä seuraamaan, mitä testeissä tapahtuu ja kuinka vehkeet kulkee. Ei muuta kuin tästä video.
Mika, onko talven eka testi? Tää on eka testi, joo, että kyllä nyt kaikki pelaa taas hienosti. Mennään heti asiaan. Teillä on joku tämmönen näkyvyysjuttu tuolla Marttilan rintissä ja siellä on pantu linkkumiehet ajamaan ralliautoja, niin Joo. jännittääkö sua? Ei mua oikeastaan jännitä, että kyllä mä luotan sen verran, no Heinosen Lauri ajaa mun autolla, että kyllä mä luotan, että se osaa ton pitää niinku ehjänä ja muuten, että tietysti sillä lailla jännittää, että mihinkä ne niinku suoriutuu, koska mä uskon, että voi olla aika yllättävänkin korkealla. Että Joo. kuitenkin autot on hyviä, millä pääsee ajamaan ja ajotaitoa on kaikilla. Joo. Mä luulen, että vetopito ja jarrutuspito yllättää pojat. Joo, se voi olla, että se totta kai vähän sit riippuu, että mikä se pakkasolosuhde on, että tämmönen Bemarikin tämmöisellä pakkasella kun on 20, niin ei ole mikään ihan hullu vetopidoltaan, mutta sitten kun mennään lähelle nollaan, niin toihan niin kuin pakenee aika nätisti. Että Joo. siinä on varmasti se suurin, että osaa perstuntumalla hakea sen pidon. Kyllä. Mikäs sun kauen kalenteri on? Mitä sä meinaat ajaa? Voiko sä vielä valottaa sitä vai se leviääkö se myöhemmin vai? No sprintin SM nyt ainakin ajetaan ja F-Cupin ekas kisas on mukana. Että kesän eka kisa kun on Pohjanmaalla F-Cup, niin siellä, mutta ei oo sen suurempia suunnitelmia. Joo. Vähän kisa kerralla. Tuttu turvallinen paketti kasassa, Sami kyyvissä ja kaitsuhuollossa ja isäshuollossa. Joo, se on toimiva paketti. Ne on ollut viimeiset 3 vuotta ja 3 mestaruutta tullut, niin jatketaan Kyllä. samalla lailla. Joo. Ei siinä mitään, tsemppiä kauteen ja katsotaan miten kausi etenee ja Kyllä. Niin. Toivotaan parasta. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Professionals use Finjector and so should you. Go check out finjector.com. Me ollaan Untamalassa jossain testipätkällä. Tässä on Niemelän Sami ja Pihlajamaan Kai ja Suorttilan Paja. Eikö se mennyt oikein? Joo, meni oikein. Te olette aikaisemmin jo jonkun vuoden ajan vastannut tuosta Lemmetin auton mekaanisesta toiminnasta ja huolloista ja talvella läpikäynnistä ja kaikesta muusta. Ja nyt on tullut Nikko vielä lisäksi siihen, eli Joni Nikko. Kyllä, Nikko teki paluun ralliin Comebackin. pikku tauon jälkeen ja 23 vuonna otettiin Lemmetin auto. Ajettiin kuppia, niin siitä alkoi se ja nyt tuli tosiaan Nikko, että nyt on puuha. Joo. Sä oot myös Nikon kyvissä ollut rallissa ja te ootte ajanut F-Cupinkin ja... Joo, aika hyvällä menestykselläkin. Taisitte te vähän pärjätäkin siellä. Muistaakseni ihan vauva poukku. Kato. M50 Power. On, tunet. Joo. Tavoite ilmeisesti tulevalla kaudella on ajaa pari rallia ja sit Mika ajaa rinttiä ja... Joo. Ja... Riippuu kuinka hyvin ne rallit menot vuotta. Niin, se on vähän sellainen käsite siitä aina, että jos hyvin menee, niin vaikea on olla ajamattakaan. Niin, muuttuu hovissa vielä. Niin, ja Nikko ajaa F-Cupia varmaan jotain muutakin. Että. No. Sä pyörität autokorjaamoa ja Kaitsu teki päivätyökseen Mä oon autoasentaja. autoasentaja. Joo. Te ei saa niinku ruuvaamisesta tarpeeksi, kun pitää illat ja viikonloput vielä. No ei, siitä vissiin sitä saa kyllä. Tätä on niinku vuosia kuitenkin kestänyt. Että. Joo. Tsemppiä kauteen ja katsotaan miten se menee. Aikaisemmat kauet on mennyt niin hyvin ja toivotaan tältä samanlaista suorittamista. Niin, aina odotukset on korkealla, kun menestymistä tulee, mutta Joo. koitetaan harrastaa. Joo. Meinaatko mennä kenenkään muun kyytiin tulevalla kaudella? En usko. Joo. Ei siinä mitään. Me palataan ja seurataan miten kausi etenee. Kyllä, selvä. Kiitos. Joni Nikko. Paluu ralliin monenko vuoden jälkeen? Olisiko sitten 9 vuotta aikaa? Ei aivan 10 vielä saanut täyteen. Joo. Ja sulla oli neliveto tausta pääasiassa takana vai? No sillä nyt viimeksi, en muista kauko sillä Mitsubisilla, ettei melkein 10 vuotta tuli tahkottua sillä. Joo. Ysillä silloin. Kyllä. Sä Bemari ostit ja sä kerkesit viime kesänä vähän käydä sitä jo kokeilee. Juu. Ja nyt sitten meinaat ajaa täyden sarjan tällä kaudella.
Se olisi ainakin tarkoitus kyllä toistaiseksi. Kyllä. Joo. Miltä se Bemari tuntuu noin niinku nelivetoauto jälkeen? No kyllä se on vähän erilaista, että kyllä tässä on saanut harjoitella Joo. ajolinjoja uusiksi. Kyllä. Ja se keula ei niinku vedä sisään, että jos se jää ulos, niin se jää ulos. Joo, siinä on varmasti ajotyylillisiä asioita, mitä pitää huomioida sitten. Ei tämän kummempaa, mutta tsemppiä kauteen ja katsotaan miten se etenee. Ja mulla oli vähän jotain inkaaria tuosta, niin vaikka se nyt on vasta ensikosketus jäiselle tielle Bemarilla, mutta pannaan silti julkisen. No ajotaan. Parhaita kohta. Kyllä, ei mitään, kiitoksia. Kiitos. Tälle videolle voitaisiin semmosena bonusmateriaalina sinne loppuun laittaa Juha Rintasen Finjector Drift Teamin moottorin purku Ahveniston täystuhon jälkiltä ja pohtiminen siitä, että löydetäänkö vika, miksi tämä massiivinen tuho tapahtui ja tuli. Ja löytyihän se. Jatketaan sillä tämän Nikon ja Lemmetin testivideon jatkona. Hyvää päivää täältä Alajärveltä. Harapeissa on käyty ja monenlaista hommaa täällä oottelee työ alle menoa ja ajattelin ensimmäisenä tietysti jonkun verran vaivanneen Finjector Drift Teamin moottorin kurkata, että löytyisikö joku järkevä syy, mikä mahdollistaa tämmöisen massiivisen tuhon tämmöiseen jiitsataan. Se on lähes melkein poikki tämä koko lohko, niin jos löydettäisiin jotakin, mikä sen
voi aiheuttaa. Kiertokangen ruuvasin pois tosta, kun oli tuommoinen riittävän kokoinen asennusaukko tuossa. Ja laakerit on kovinkin siistin näköiset. Laakerileikkaumaa ei ole. Ruvetaan purkaa ja katsotaan löydetäänkö joku järkevä asia tai syy, mikä sen olisi voinut aiheuttaa. Nopealla vilkaisulla nähdään, että imuventtiiliä ei ole ollenkaan enää toista lautasta siellä. Katsotaanpas mitä löydetään. ...50, 60, 70, 80, 85. Semmonen 85, 88, 89 newtonia on pultit kiinni ja otetaan se siitä pois ja jatketaan sitten kahtumista runkolinjaa ja saadaan kampipöydälle. Sielläpä tuo näkyy toinen imuventtiilin lautanen uupuu. Mikä sen olisi voinut katkaista, jos se on niinku tuhon alkulähde. Niin jos se olisi se mikä siellä on lähtenyt, niin jotainhan on ollut pakko mennä kanavaan. Mikä ei pitäisi tuossa vaiheessa kautta olla enää mahdollista. Jos siellä jotain olisi ahtoputkissa tai kuulerissa tai jossakin, niin sehän pitäisi tapahtua aikaisemmin kuin nyt, luultavimmin. Jatketaan purkua. Laakereissa ei sinänsä mitään ihmeellistä. Ja alapuolelta näin silmämääräisesti tarkisteltuna ei huomaa mitään. Jatketaan. Joo, kampihan on 23 satkua mutkalla ja aikamoiset hitit saanut, että kampi ei ainakaan ole pelastettavissa, että vähän asennosta riippuen 27, 30. Mut joo, kampi on ainakin selvä että lähdetään sitten ottaa hattu pois, niin nähdään, että mitä me tuolta oikein löydetään, että löydettäisikö me jotakin olemassa olevista männistä tai männän tapeista tai tuolla nyt joku männät on esimerkiksi niin kuin ykkönen, niin näyttää sillä lailla, että siellä ei ole pyörinyt mitään romua ja ihan okolta, että katsotaan miltä näyttää. Ei oikein mitään ihmeellistä näy.
kannentiiviste ei näytä, että olisi vuotanut mistään. Ihan siistin näköiset. Ei oo elänyt niin kuin monesti näkee, jos on nakutuspikaa, niin se rengas menee pyöriäksi ja näkyy semmoista alumiinisiirtymää, mutta ei näy mitään sellaista, mutta tuossa kun se on jyntänyt jonkun tonne väliin. Tulpat on ehejä, toikin on ollut ehejä, elektrodi on vielä tuolla jynttääntynyt vaan tonne sisään. Seetit on paikallaan. Onpas mysteeri tämä. Otetaan männät ja veivit tuolta vielä pois. Tasavärisiä on sillä tavalla hyvin selkeä toi virtauksen tekemä kuvio tuolla ja ei sinänsä ei oo mitään varsinaista syytä, että miksi jotakin olisi käynyt. Hieman nyt ihmetyttää tämä tilanne. Mutta katsotaan selviääkö mäntistä ja veiveistä ja männän tapeista jotakin. Tosin täälläkään ei näy, että kannentiiviste olisi vuotanut. Erikoista, etten sanoisi. Joo, katsotaan tuota männän tapin pois, niin liikutellaan vähän tästä keskeltä tätä viereistä sylinterin mäntää veivipakettia, että onko huomattavissa jotakin, että se olisi lähtenyt taipumaan tai männän tappi on mutkalla. Monesti helppo kokeilla, kun ottaa ihan selkeästi pökkää tossa ja tossa. Joo, ja näin päin ei taho liikkua ollenkaan. Joo, männän tappi. Katsotaan niin se on mun pikku mikrometri jo, mutta katsotaanpas tällä ihan. Joo, kyllä tämä on ihan. Tämä on selkeä peli. Männän tappi on mennyt kasaan. Sieltä tämä on alkanut. Tosta katoppas. 2192. 2196. Tossa näkyy hyvin. Siinä. 2206. Tää on yrittänyt lähteä tämäkin jo pettämään tämä tappi. Eipä oo tällaistäkään tullut nähtyä tän elämän aikaa. Männän tappi lähtis menemään mutkalle. Joo, se on lähtenyt menee soikoksi tää tappi. Huomaa kun pyörittää, niin jossakin kohdalla nahertaa kiinni. Joo, männän tappi. Mä en usko männän tapin heikkouteen, että tämmöisessä koneessa tuo kierrosluku on niin kuin kaikkien teoreettisten arvojen yli se männän nopeus, että 97 iskulla ajetaan 9000 kierrosta, eikä sitä semmoiseen käyttöön ole tarkoitettu, että sehän on tarkoitettu semmoiseen hetkelliseen vaikean paikan korjaamiseen, että eikä siihen, että sillä ajetaan rajoitinta vasten pitkiä vetoja. Ja
heikko kohta on löytynyt. Männän tappio eheästä sylinteristä mutkalla. Sellaista. En tiedä saako kameraa näkyviin, mutta halakeamat väsymismurtumaa on nähtävillä tossa ja toisella puolella se on, ei ole niinkään, että se on vaan niinku tossa. Ja se on niinku läpi alueen tää tapin toinen puoli, niin näkyy tommosia punaisia juovia ja ne menee tohon päähän läpi. Tohon noin. Elikkä vian alkulähdehän on selvinnyt. Meillä on kuormaa männälle tai männän tapille enemmän mitä sen kestokyky on ja se väsyy se tappi ja sit se murtuu ja sehän löytyi se männän tappi mikä siellä oli tippunut sinne asfaltille, niin siinä on samoilta kohtilta noin murtumat ja pala puuttuu, mitä tässä eheässä sylinterissä tuossa männässä näkyy toi halakeamien paikka. Näin päin tappi ei meinaa mennä edes tähän väliin ja toisinpäin se on väliin. Elikkä hyvin selkeä juttu. Tästä mä sitä tiesin ruveta ehtimään murtumia, kun tappi on muuttanut muotoaan ovaaliksi. Nyt pitää vielä tarkistaa suoruus, koska mä epäilen, että se on aika lailla banaanilla vielä tämä tappi. Kuten arvasin, niin tappi on taipunut mutkalle, että eiköhän tämä moottoriräjähdysmysteeri ole selvä tältä osin. On vaan ylitetty männän tapin keston rajat. Harmillista aina suorituskyvyssä eteenpäin meno löytää uusia asioita ja sille vaan ei maha mitään. Kallista ja harmillista ei saisi tapahtua. Jälleen löytyy yksi paikka, mihin pitää vaan panna rahaa enemmän tehdessä. Että tämä on joskus tämmöstä. Kiitos kaikille vuodesta 2025. Vuosi oli kova ja raskas, mutta siltikin määrätyllä tavalla palkitseva. Kiitos myös Kaisalle, koska Kaisa aina kotona pitää kyllä huolen, että niin vaikka välillä olisi vähän raskastakin, niin elämästä tulee aika paljon helpompaa. Kiitoksia kaikille mun mukana tässä matkalla ja jatketaan 26 vuonna vielä hienommilla jutuilla ja asioilla. Kiitos.